Tervetuloa Suomi edustamassa S-Prod Astman studioilla. Vähän voidaan katsoa minkälaista laitteistoa täältä löytyy. Täällä on kiippari seinällä vaikka muille jakaa. Löytyy räkistä laitteistoa. Kilin perseestä voi sanoa näin. Hienot miksauspöydät. Hienot kajarit. Vanhat soittimet. Erittäin hyvät etuasteet. Nauhoitustiloihin kun mennään, niin tulee vastaan vaan hienoja mikrofoneja ja jopa pyörä jostain ihmeen kumman syystä. Hienoja kitaroita ja tää on vaan yksi puoli tästä studiosta. Mennään eteenpäin, niin nähdään vähän lisää täällä näin. Niin. Täällä on niinku chillaustilat. Tässä on Shy for Sweden. Suomi, hyvin Suomi. That's good. Någonting kan vara. Ja. On hitlamppu. Nää. Täällä olisi vielä kolmaskin studio, mutta sinne ei nyt saanut valoja. Ja täältä löytyy sitten itse päätuottajat ja tekijät. Freeze Pro Car. Freeze Broken Will. Och så har vi the best producer in Sweden. Astma. Astma. Tubbe. Exakt. Yes. Making the hits.